ollaan Joensuussa taas. Joensuussa tässä. Yllättäen. Ja pizzallähän me ollaan menossa. Ois pizzan aika taas. Tänään käyvän kaksi. La Dolce Vita. Joo. Ja sitten, olikohan se Ella? Ella tai joku semmonen. Mm. Emma tai joku, mikä leukka. Tämmönen semmonen. Naisen nimi alkaa Eellä. Joo. Yes. Emilia. Joku semmonen. Kannattaako? Kannattaa vähän. Voisi maistella kannua. Olisiko se winner, winner, chicken dinner? Tätä on joku kanasetti. Ei vielä tiedä tarkemmin täytteitä, mutta siinä on ainakin kannua. Hmm. Ja no kyllä mä sen orjuusta tiedän. Kyllä, kokeillaan nyt taas tuuri. Mut sit katsotaan vähän, mitä muuta. Hmm. Tuossa kohta se Dolce Vita on jo. La Dolce Vita. Noniin. Hei. Hopla! No niin, tässä La Dolce Vitan pizza. La Dolce Vita ja... 12 euroa. Ja paino? Tää on aika yhden sormen. Ehkä hyvällä tuurilla kahden. Aika kevyt. Ja sitten täällä tuoksuu ihan popcornia. Niin. Meillä oli tarkoitus, että otettais kana-aura ja sitten persikka. Sitten ei niillä ollut persikkaa. Niin minun luonnollinen valintahan oli, että no jos se ei ole persikka, niin pistetään pekoon, niin peellähän se alkaa. Hyvä! Niin katsotaan. Onpas se jännän näköinen. On. Kun on mössönen. Pekoni on. Tämä näyttää ihan semmoista valkoiselta pizzalta. Niin. No siellä on erikokoisia kananpaloja ja luultavasti jotain pakaste juttua ja auraa en haista. Jospa se maistaa. Jospa se sieltä löytyisi. On tuolla niinku tuolla pekonin päällä vähän. Niin on. Mutta ihan kiva paisto tässä on. Tämä on ihan hyvin paistettu. Joo. Ja täällä on mukava tämmönen okei rapsakka. Kyllä, kyllä. Niin kuin näyttäisi noita normipizzalta. Mm. Tää ei ole varmaan prässillä tehty. Mutta aika pyöreä on siitä. Oh. En tiedä. Ei se ole. Prässi, ei se tuollaista jättä. Olisiko täällä joku prässikauppias käynyt, kun sanoo kaikki asiakkaan. Hyvä. No, pitäisikö se iske kiinni? Kyllä. Laadaan se vitää. Niin, ja pystyykö tämä miten kasassa? On nimittäin niin semmoinen soosi. Se näyttää melko sausepizzalta. Venyjuustoa varmaan. Tuleekohan glendit suuhun? On kyllä meneekö ne. Hämähäkin seitti tuossa. Ei muuta kuin. Maisto on vain juusto. Ei yllätä, koska tää on niin juusto se oloinen. Tää on pahaa kanaa. Tää on liian pitkä olo jo pakkasessa tämä kuutio kyllä. Hmm. Nyt tuli aura. Ihan hyvä aura. Ei ainakaan pahaa. No, pohja nyt tässä on ihan hyvä. Vähän on jauhettava. Mutta on tää aika uhkana silti, mutta ihan jees. Ei huonommasta päästä, mutta ei parhaammastakaan. Hmm. Mutta tuo myös tuntuu nyt vähän tuo juusto kyllä pillalla. Tässä on siis liikkaa juustoa. Paljon vähempi jos riittänyt. Jep. Kun jos laittaa liikkaa juustoa ja sitten jos on koostumukseltaan tämmöstä sitkosettiä, räkäjuustoksen tota voi sanoa, niin sitten se oikeasti on se purutuntuma semmonen hubba-bubba. Maistutko sitä kannaa vielä? En jos otat erittäin sen, niin se on niin pakaste. No repääs sieltä joku. Tai en uskalla. Tää on ihan pakastekanaa kyllä. Aurojuusto on hyvä. Niin on. Se on muuten ihan aurojuusto. Ja kyllä tuohon hintaan pitää ollakin. Tuolla on kana. No oikeesti paha. No on. Toi on se klassinen esimerkki, jos ostat kanapizzan, niin mitä se on pahimmillaan. Jep. No ei tämä kyllä taas niinku kärkisijoja kolkuttele. Niin. Kolkutteleeko edes puolen välin sijoja? Niin. Tuo kana on pahaa. Hinta on kuitenkin 12. Tähän hintaan saa paljon parempaa pizzaa Joensuusta. Ja ollaan taas täällä aika pepelikössä tavallaan. No joo, tää tosi ouvalla paikalla toi pizzeria. Se on helvetin iso ja ruma sisältä ja rasvainen. Mä luulen, kun tässä on tätä NS-teollisuusaluetta ympäri. Onhan tässä nyt muitakin ruokapaikkoja, kyllä tossakin näkyy kotipizza ja muuten, mutta niin. Ehkä siinä käy jotkut lounastelijat. Mutta en mä tonne tämän pizzan perusteella uudelleen taas menisi. Mm. Mutta meillä on vähän riski täyttää siinä mielessä, että pakkohan sitä on välillä tästä on, kanaa. Ja on. Tässäkin, jos se ei maistuisi vaikka miltään, se olisi parempi. Niin. Mutta tämä maistuu pahalta. Tämä maistuu pakastimelta. Periaatteessa voisi niinku kuvitella, että joskus käyttäisi niitä kanalastujakin, mitä saa kaupasta. Mm. Nekin olisi niinku paljon parempia varmasti. Jep. Juusto on ihan biru. Tuo juusto on huo. Ei, sitä liikkuu. Siis tuo jotenkin kertoo niinku kaiken. Ihana tuommoinen. Ja ei tämä pohja, tästä vaan purasee läpi. Ei tää niinku semmonen kunnon sitkosetti oo. Vähän rapissaa tuon reunat suussa, mutta oho, mä just tulet tästä vaan, että ne pistet, se nyt on niinku, se on oikeella, mutta pekonikaan ei maistu juuri mitään. Niin ei. Ei oo semmonen suola. Se on tuo, se juusto, se pilla.
juustossakaan ei suola, tai siis silleen niinku yllättävän... Niin, ei tää semmonen suolapommi ole. Tää on varmaan piilosuolainen, sanotaan näin. Mm. Mutta ei, niinku, ei silleen, että se tulisi tosta niinku esille. Huono juusto. Huono kana. Ei ole vaikea vastus nyt tulossa sille seuraavalle, mutta... Ei, katsotaan miten sille... Ainahan siinä voi huonommin käy. Sille käy. Se oli se naisen nimi, joka alkaa eellä. Mm. No voi hitto. Niinpä. En tiedä. Ei tossa ollut mikään hyvää. Paitsi aura. Aura niin, oli hyvä. Niin, se nyt oli. Siis ärsyttää. Miksi sä avat ravintola? Mä, siis syöttekö teidän ravintoloit sit ikinä noita omia tekeleitä? Mä vähän luulen, että ei. Niin, olisiko se siinä, että mennään sillä niinku oikeesti taskulaski ja ruutupaperia laskettu? Että... Niin, ja sitten tosi monihan täällä on niinku samanlaista joissakin. Mm. Että tuo menee sinne semmoseen pizzakategoriin. Mm. Ei mitään ihmeellistä. Vähän pahaa vaan. Kyllähän niin, krapulassa menee. Niin, siis kyllä, kyllä. Ei toi nyt ollut kyllä hyvä. La Dolce Vita, niin... Mä edelleen mietin vaan, tota, niin kuin, että... Mutta se on ihan sama, millä täytteellä toi olisi ollut. Se toi juusto olisi pilannut sen kyllä niin kuin ihan kaa. Eikä ollut kyse, että olisi nyt tuplajuustoa todella. Niin, ei. Ja mieti tuo tuplajuusto. Se meni siihen hatsapurihomaan. Niin meni. No, pitääkö meidän suunnistaa sen seuraavalle? Ei enää kahtamaan. Käy kattoon, niin tota, kumpis näistä sitten voittaa. No, sitä ei tiedä vielä, no, niin. Mutta voihan se olla vielä huonompi. Jos mä saatais pahinta pizzaa, mitä ikinä niin, siellä. Niin, jos Kirsi on muuttanut tänne. Elä viitti. No, katsot. No niin, pizza Ella. Oli kyllä jännässä paikassa. Oli omituissa mestissä, mutta sisältä erittäin... semmoinen sympaattinen. Oli uudet kamat siellä, oli sitä geneeristä random taidetta seinillä, mitä aina on pizzeriassa. Tää oli jotenkin mukava fiilis siellä. Mä olin pikkukoppi. Varmasti opiskelijoitte suosiossa, kun tuossa on noita opiskelijakäyppiä. Kyllä, ja arvo pahinta. No. Arvo. Olisiko alle 10? Olisiko 9 €? Perkele 10 se oli kuitenkin. No, halavasta piästä. Joo. Ja tämmönen. Se on ottanut väriä. Tiedätkö muuten? Me ei voi sanoa näin suoraan, että tämä on varmaan parempaa kuin se äsken. Jep. Jotta pitäisi olla pahasti pielessä, jos tämä olisi huonompaa. Ai saakeli, kun pekonitkin vähän väriä ottanut. Jep. Hyvältä näyttää. Samat täytteet. Samat täytteet. Pekoni, aura, kana. Jos kana ei ole paha, niin tämä voittaa silleen. Jep. Okei. Okay. Ei mitään. Testattaa. Maisellinen. Onko prässipohja? Ei, kun ihan käsiin pyöritti. Sekin oli tuossa mukava, että näki sen... valmistuksen tästä. Minä tykkään siitä, kun voi nähdä sen. Ohka, siellä on pohjat kyllä. Oh. Kato, kun tippuu Jetto. Vettä tuolta. Vähän vettähän se on nimenoma. Oh, yeah. Let's give it a try. Yes. Häh? Yrttejä. Tässä on jotain oreilaa. Tomaattikastikkeessa on jotakin, joo. Yrttejä. Kiva. Ei haetta minua. No onhan tämä nyt selkeästi parempi kuin se edellinen La Dolce Vita. Ensipurasu pohjasta on vähän tommonen pakastepizzamainen tavallaan, tosi rappet reunat. Ja vähän semmonen robotin tekemä, vaikka nyt ei ollut robotin tekemä. Tää on enemmän jauhettavaa kuin siellä Dolcessa. Joo, tuo tomaattisoosi tulee tosi hyvin läpi nyt, kun siinä on yrttejä. Ja juustoa tässä ei ole nyt kilokaupalla. Joo, ei ole nyt tota... Tässä tulee nyt se toinen kanajuttu, että en maista sitä ollenkaan. Jep. Mutta se on parempi kuin paha. Sen verran nyt muistan tuota kannatta tuosta. Närväsen vähän se. No on tuo nyt niin kuin tuo kana silleen niin kuin ihan diiseltin makusta. Halavempi ja parempi kuin edellinen. Selkeä voittaja nyt on kuitenkin. Ja noissa ei ole tuo matka hirveä kuitenkaan. Tuo. Jos autolla on, niin menee ihan luikkauksessa. No pekoni ei kyllä maistunut. Ei niin. Enkä kyllä nyt sitä aura kyllä maistanut. Elikkä se kyllä häviää niin kuin tässä. Mie kyllä näin. Mie katsoin, että tuollakin sitä näkyy kuitenkin. Tai ei se vaan maistu miltään. Juusto on erilaista. Ja se huomaa tuosta, niin kuin tuohon tulee tämmönen ruskea paistopinta tuohon juustoon. Niin se ei ole semmonen keitto. Ei oo. Jos meillä on... Ihan ok, mutta ei ole niin kuin suolainen kyllä tuo juusto tässäkään. Ei tuu semmoista... Ei niinku... Tää ei krapula pitsessä. Tää silleen olisi niinku... Niin, tää on tuntuu aika semmoiselta kevyeltä nyt jotenkin jo. Tavallaan, vaikka on, ei näytä kevyeltä, kun katsoo. Tai ei ole semmoinen, ei lyö nyrkkinaamma. Ei. Toi yrtti lyö vähän naamma. Jos se hieroo vastakarvaa pahasti, niin voi olla, että se monelle on niinku. Ei se mitkään vahva maku ole, mutta sen huomaa sieltä. Se on ehkä se, mikä tuossa eniten maistuu. Niin on. Ei tässä makuja hirveästi ole. Pohja on parempi. Ei. Ei tämäkään nyt niinku, ei tämä nyt sille, mutta... Valitettavasti ei tämäkään ole semmoinen fuck yeah pizza. Nyt on parempi. Se on selkeä. Ella voi, joo kyllä. Halvempi ja parempi.
on näistä kahdesta. Mutta ei tästä jää semmoinen niinku wow-fiilis missään muodossa. Mistä tuntuu, että meillä on niinku ollut aika paljon huonoja pizzoja. Semmoisia, että tämä menee kuitenkin sinne yli keski... No ehkä sinne keskikastiin. Mutta ei tästä mitään kerrottavaa jättänyt. En tule uudestaan, että nyt lähdetään sinne pizzalle. Just niinku kun miettii totakin, että ajatellaan, että kun kana on täytteenä, niin miksi on oltava aina tuommoista ihan vaan niinku pilkottu kanna? Niin, jos siinä olisi vaikka joku marinaadi siinä kanassa. Niin jos se olisi hierottu johonkin maustisen tai muuta. Silloinhan se on silti kanna, mutta siinä olisi varmaan se maku. Niin se, sekin tekisi tosi paljon, eikä ole iso homma. Rakenne on kiva kanassa ja sitten jos tämäkin olisi vaikka semmoisia suikaleita tai että siinä näkyisi sitä proteiinilihasta silleen. Näkyy sitä vaikka, tai jotain paistopintaa tai jotain, mutta tää on just taas sitä mautonta. Ja pekoni on kans, että on niin kun, kun on semmoista niin kun normipekoni, mikä ei ole mitenkään ihmeellistä. Jos tääkin olisi savupekoni tai jotain. Ei ole suolaa hirveästi tuossa pekonissa mun mielestä. Tää on niin kun... Että pekoni, jos panostas pikkusen enemmän, kanaa jollain tavalla maustas, niin se olisi iso vaikutus. Tää on biifi kaikille kanoille ja pekoneille, että... Jep. Tinku, sama juttu toistuu ja toistuu aina. Joo, kyllä mä ainakin on niinku hyvä pizza syönyt, missä pekoni oikeasti tulee esille kunnolla. Niin, siis tää niinku ei... Mutta tässä se ei... Ei kannattelisi, jos se olisi vaikka ainut täyte. Ei. Ehkä sitä voisi ajatella niin, että kannattelisiko ainoana täyte, jos olisi pekonipizza nyt. Niin tuo ei tekisi maistus miltä. Hinta ok, tosiaan opiskelijakämppiä tuossa ihan vieressä, että varmaan niinku siinä mielessä sijainti. Niin. Ja sitten oli rengasliike, missä oli iso Dunlop-kyltti, roskaletterkkuja. Kympin no siellä keskustassahan oli niitä... Niin, oli siellä samaa. Se sineettikin on edelleen, eikö se ollut 9 euroa sineettiä? Sinetti oli alta kympin kanssa, se oli, niin. Kyllä se niinku Joensuun pizzasta myy, mutta se on... On se vieläkin niinku ihan... On ihan niinku siellä... Oh. No joo. Ok syö, ei mitään, ei tästä pahaa miljaa, mutta silti ei niinku semmonen, että vau. Wow. Ei lähde tätä hakemaan. Emme lähde, siis tosiaan on niin ollut. Tietysti jos ei asu tuossa jossain rengasliikkeen niin. Kellarissa tai muuten. Niin. Mutta ei tota niin kuin kauempaa lähde kyllä hakemaan. Fuck! Voispa olla, vitti kun toivoa, että saa semmoisen kunnon pizzan, mutta ei nyt taaskaan. Ei ole varmaan pakko tehdä se juttu. Niin. Varmaan myös sitten tehdä jäsenille semmoinen juttu. Myökään voi testaa jotakin tuosta, mistä ehkä saa hyvän makukokemuksen. Jospa vielä. Niin. Pelastetaan tää päivä. Kyllä. Eikä siinä ensi kertaa. Joensuussa vielä on muutama paikka käymättä. Niin, ei ole paljon ennen. Kohta Joensuun koluttaa. Niin, siis tämä keskusta-alue. Niin. Onhan se uimaharju, missä kirsi on. Niin. Joensuun. Enää kiusaa. Okei, jatkamme matkaa. Mennään tähän sinne. Me tästä lähdetään. Niin, me lähdemme sinne tilaaja sinne paikkaan. Hyvä. Kiitos kaikesta ja näkemme. Hei.